En odota. Tervetuloa! Ei mulla ollut tuota ammuskelua täällä. Voin kyllä todeta. Perkelette me! Mitä? Mikä tässä on nyt ongelma? Sinun sijaintisi. Ah, siellä ei mitään mikä ampu. Okei. Okay. Mitä sä pelkät? Kattee! Okei, no. mä kokeilin sen, ai. Mä mietin hetken aikaa sen, ai sä pelkät, mä vartan nappia. Tekeks sitä nappia? Sitten mä sen, että paljon kuin 14 kertaa sitä. Ei tätä edes mitään, se on vaan silleen njong ja brum. Aa. Kyllä se liiskas radio. Tervet. Äkkiä karkuun saata. No siis, voin todeta, että ei ollut kyllä... Siis mä luulen, että se ei tee mitään.